terve. Tänään mä ajattelin vähän puhua siitä, että milloin on oma itsensä. Eli kun kaikki tupaajat sanoo aina, että kun aloitteleville vlogaajille tai tubettajille, että parasta kun sä teet videoita, niin sun pitää olla siinä videolla oma itsensä. Mut siinä on, mä oon ihan samaa mieltä siitä, mutta siinä on yksi pieni juttu, mikä niinku välillä mua niinku mietittääkin, että kun on monta persoonaa jokaisella, on se kun on kavereiden kanssa, sitten on se kun on perheen kanssa, sitten on se kun on yksin jossain julkisella paikalla, tai kavereet, ja sitten on vielä erikseen kavereiden kanssa julkisella paikalla. Ja sitten on työpersoonaa ja kaikkea tämmöistä. Erilaisia persoonia. Mullakin on jokaisessa paikassa eri persoonat. Kavereiden kanssa mä oon se vitsiniekka ja hymyilevä ja näin poispäin. Ja erittäin sosiaalinen kavereiden kanssa ajatellaan. Mut sit taas jossain uudessa paikassa mä oon taas hyvin ujo ja enkä niinkään hymyilevä, vaan mun perussilmeet on nää. Ja noilla mä kuljen siis tuolla kaupungilla niin yksinäni, jos mä oon nyt kuljen noilla ilmeillä. Ja sit on vielä tää videolla oleva persona. Elikkä tämmönen rauhallisesti puhuva. Ja sit on tosiaan se työpersona. Työssä mä oon niin kun, sosiaalisempi kuin esimerkiksi vapaa-ajalla uudessa paikassa. Esimerkiksi töissä mä pystyn menemään puhumaan tuntemattomille, kysymään tarveeko apua ja tällainen. Mut sit taas vapaa-ajalla mä en uskalla mennä tuntemattomalle kysyä jotain niin kuin apua tai jotain tämmöistä muuta, vaikka tutustumaan. Joskus mä sitten kerään yleensä rohkeuttani siihen, kun joku kysyy tupajalta, että millään pääsee videolla alkuun ja tällainen, että niin kuin mikä niin kuin silloin pitää olla ja näin, niin aina sanotaan, että ole oma itsesi. Niin aina mulle tulee niinku, että mikä on sit se oma itsensä. Valitsin itselleni tähän videoiden tekoon tämän oman itseni. Että puhun rauhallisesti, joka mä yleensäkin olen. Ja näin poispäin. Mut mun vinkki tosiaan on myös se, että mä oon samaa mieltä, että olkaa oma itsensä siinä videolla. Jos ja kun aloitatte tubettamisen, ellette te sitten tee jotain semmoista, missä niin kuin näytellään tai muuta. Riippuen tietenkin millä lailla te haluatte tehdä videoita. Ja näin. Elikkä käytännössä te voitte itse valita sen, että mikä teistä on se video sinä. Tämä olen video minä. Mut tällä kertaa mulla ei ole muuta. Laittakaa alas kommenttia, että mikä te ootte oma itseltänne eri paikoissa ja jos teette videoita, niin mikä niistä ootte videolla, vai ootteko mikään, vai onko teillä vielä sitten erikseen oma persoona video sinulle. Tällä kertaa ei tosiaan muuta. Me keskustellaan ja katsellaan seuraavalla videolla. Se on moro.